Morjesta. Se on lauantai-ilta, 11:30. Just tulin kotia yhden isänän kyydissä, kun oltiin tuolla Oulussa City Billiardissa biljarditurnauksessa kahden kaverin kanssa. Meitä oli siis kolme. Kaksi on kävi viime vuonnakin siinä turnauksessa. Minä olin nyt ensimmäistä kertaa elämässäni missään biljarditurnauksessa, siis oikeassa biljarditurnauksessa. Niin. Pelit meni aika siis tosi hyvin, yllättävänkin hyvin. Semifinaalissa hävisin sitten. Siinä oli ensin neljä alakosarjan peliä. Niistä sain kolme voittoa, yhden hävisin. Kaikki sitä kyllä pääsi jatkoon. Ymmärtääkseni, vaikka olisi hävinnyt kaikki pelit, niin pääsi jatkoon. Mutta tietysti se menisi vähän sillä, että parhaiten pärjänneet pelasi sitten heikoten pärjänneitä vasta. Niin. Kolme voittoa, yksi tappio alkusarjassa. Tappio 5-4. Toki siinä oli nyt sillä, että siinä pelattiin 5 voittoa, eli paras 9. Ja sitten oli tasoituksia. Eli mullakin nyt oli 2 se tasoitus. Mä en ole koskaan käynyt missään kisoissa. Niin se on vähän vaikea tietysti hahmottaa se tasoitus millään tavalla. Niin 2 se nyt oli. Eli jos tuli semmoinen vasta, jolla oli 0 tasoitus, eli ei yhtään tasoitusta, niin hänen piti voittaa 5. Ja mulle riitti, kun mulla oli 2 tasoitus, että voitan 3. Mutta sillä sanotaanko, ehkä ei ihan yhtä itseäni kehumatta, mutta ehkä ei ihan reilu sillä ollut se tasoitus. Tasoitus, että ehkä joku 1 tasoitus olisi ollut kohtuullisempi. Mutta toisaalta niin mä kyllä voitin eka pelin 5-0. Se pelattiin ihan, siis voitin 5 freimiä. Sitten ne 2 peliä, voitinko mä 5-1 vai mitähän se olisi ollut. Tosi sen tasoituksen turvin. 5-1. Ja sitten se, minkä hävisin, oli 5-4. Olikohan sillä toisella 1 tasoitus siinä. Siinäkin oli kyllä voiton mahdollisuudet, mutta tuhrin vähän pari paikkaa. No sitten tuli pudotuspelit ja no siinä olin pelannut sen alkusarjan sen verran hyvin, niin tuli sitten pikkasen enemmän tuommoista väkijuomaa maistellut naishenkilö vastaan. Niin se oli semmoinen, sanotaanko vähän hauska peli. No voitin sen, siinä nyt pelattiin vaan kummallakin oli se 2 tasoitus, niin pelattiin 3 voittoa sitten. Eli ikään kuin 5-0 voitin, vaikka vaan 3-0, varsinaisesti 3 erää. Ja sitten, ei kun hetkinen, en kyllä, saattaa mennä, osa noista tuloksista meni väärin, kun sillä pudotuspeleissäkin mä voitin sitten jonkun 5-1 ja jotakin tämmöistä tasoitusten turmi. Siinä oli yksi, ainakin jolla oli 1 tasoitus, niin oli vastassa ja sille. Mutta sitten siinä välierässä tuli, jos joku katsoo videota, joka oli mua vastassa, niin voi korjata näitä tuloksia. Saatan muistaa nimittäin ihan väärin. Välierässä tuli sitten vastaan semmoinen, jolla oli 0 tasoitus ja mulla tietysti 2, niin 1 freimin mä siltä sain ja se voitti sitten 5 freimiä. Eli tulos oli niin kuin 5-3, vaikka minä voitin se 1. Eli hävisin. Oli selvästi parempi. Selvästi parempi pelaaja kuin meikäläinen. Mutta yllättävän hyvin meni. Täällä on vielä snookerilähetys menossa, tai nyt just tauolla pelaajat. Niin jos vähän katsoisi vielä, väsyttää kyllä aika mukavasti, niin luulen, että ei tarvitse unta houkutella. Katsotaan, oliko, no tämä oli varmasti ensimmäinen mun turnaus koskaan, mutta oliko viimeinenkin, jää nähtäväksi. Kylläpä väsyttää nyt, pitää lähteä nukkuun, kello on kohta 12. Mutta vielä tuosta pilisturnauksesta vähän, niin kun sanoin tuosta, että ei välttämättä ollut ihan reilu se, että sain
sai niin kuin kaksi freimiä, kaksi erää tasotusta. Mutta tota, vaikeapa sen sanoa, mikä se oikeasti se tasotus sitten olisi, kun ei ole koskaan ennen käynyt missään turnauksissa. Ja miten sitten mitataan, että tasotus verrattuna muihin. Siellä oli siis tasotuksia oli 2, 1 tai ei yhtään freimiä tasotuksia. Tota, tavallaan itsellä kyllä ainakin, kun siellä pelattiin ihan oikealla kunnon ysijalkaisilla pöydillä ja mulla on tuo 7-jalkainen täällä kotona, niin on se erilaista vähän pelata. Toisaalta siinä on tilaa paljon enemmän. Toisaalta ne matkat, lyöntimatkat on monesti pidempiä. Se ainakin itselle oli hankala. Mä en ole pelannut varmaan tämmöisen ysijalkaisella pöydällä, kun niin kuin elämäni aikana alle 5 kertaa. Alle vielä eri peli kerralla, sanotaan näin. Niin se, että pitemmät lyönnit pöydän päästä päähän, niin selvästi tuotti semmoista hankaluutta, vähän hahmottaa. Siihen näin, niin se on vaikea sanoa, että mikä se oma tasoitus olisi niin kuin oikea. No, Tomini kuitenkin tuo turnaus tosi hyvin. Omasta mielestä toki oli paikkoja. Joku semmoinen siis ihan lahjafreimi annoin vastustajalle. Ja jotenkin huonoja lyöntejä, mutta pääasiassa ihan ok. Se semifinaali nyt ei mennyt kovin kummoisesti, mutta se oli kyllä selvästi parempi pelaajakin sitten. Että ei jäänyt hampaankoloon sekä. Ja nyt mä lähden nukkumaan, väsyttää aika runsaasti. Jaha, tässä ollaan hyvää matkaa jo sunnuntain puolella siis. Yö on nukuttu ja kello on 1 päivällä, aika tarkalla. Tuota, turnauksessa mulla oli mukana 2 päkiä, keppipäkiä. Tämä on se, mikä mä ensinnä ostin silloin aikanaan. Tämä oli kaverilla, Hyttisen velillä. Se oli siellä pelailemassa, niin täällähän nyt oli, mitäs täällä oli? Täällä nyt paljon on. Liitua on täällä, liekö käyttänyt, en tiedä. Taumin pyro liitua on täällä ja sitten täällä oli 1 pelikeppi. Veli on minulta lainaillut keppiä. Puttiosa eli peräosa ja tuo safti. Sitten itsellä oli mukana tämä isompi päki. Täällä on tässä mulla oli täällä mukana. Kepinhoitotyökalua, en tarvinnut kertaakaan. Käsine, pelikäsinekin oli varulta. Mä en pelaa pelikäsineellä, mutta oli varulta mukana. Siellä nimittäin oli pitkä ilta, pitkä päivä. Niin siinä sanotaan, kyllä pikkusen alkoi loppupuolella niin tuntua semmoista nihkeyttä, että olisi vaikka tuon käsine voinut heittää kyllä kättenkin. Sinnehän lähdettiin sinne turnaukseen. Tai pelit alkoi päivällä, aamupäivällä 11 jälkeen. Ja poispäin me lähdettiin joskus 9 maissa illalla ajeleen sitten. Siellä oli tosi pitkät välissä ne pelien välit, kun siellä tietysti jotkut pelit kesti ja näin, ja siellä laskivat niitä tuloksia ja muuta, niin saa kyllä tosi kauan ootella välissä. Että oli vähän turhan pitkät välit. No sanoikin, että nuo kaverit, jotka oli siellä viime vuonna ollut, niin. Että ei siellä niin pitkät välit ollut, eikä mennyt niin kauan. Nyt meni kyllä tosi kauan. Vähän tuli semmoista nihkeyden tunnetta. Olikos tuolla? No, täällä on liitu. Liidut. 2. Taumin V10 liitua mulla siellä mukana. Otanpa jo pois niitä. Pääsee pelaamaan tuossa omalla pöydällä. Sitten mulla oli täällä mukana tuommoista pyyhettä. En kyllä käyttänyt kertaakaan. Ja sitten oli muutamat kepit. Pelikeppi, safti ja perä, puttiosa, monta hiilikuitukeppi. Sitten on tämä aloituskeppi, joka myös hyppykepiksi lyhenee tarvittaessa.
Mutta sitten mulla oli myöskin tuo erillinen hyppykeppi täällä mukana. Siinä on tää lyhkäinen buttiosa ja sitten safti. En kyllä käytänyt tää hyppykeppiäkään kertaakaan. Mä en tuohon omaan hyppäämiseeni. Omaan hyppäämiseen ehkä luota, mutta tällä kepillä hyppäämiseen en niinkään vielä hirveästi luota, niin en sitten pelannut. Siinä oli pari, ei siinä ollut pari paikkaa, missä olisi voinut hypätä. Yksi ihan selkeäkin paikka. Mutta en sitten käyttänyt, vaan löin vallin kautta. Taisi onnistuikin ihan hyvin siinä, että kun oli semmoinen paikka. Olisi voinut käyttää, mutta tosiaan en rohjennut käyttää. Semmoiset kamat oli mukana siellä reissussa. Joo. Tosiaan nuo tulokset, mitä kerroin siinä alussa, niin joku saattoi kyllä mennä väärinkin, en muista. Meni jo sekaisin, että miten niissä kävi niissä alkusarjan peleissä ja sitten niissä jatkopeleissä, miten ne tulokset meni, mutta siis ne voitot meni ihan niin kuin sanoinkin kaikkia. Että paljonko voitin, mikä oli se freimien tulos, niin en ole ihan varma, mutta sen ekan pelin voitin 5-0, sen minä muistan. Pelattiin tosiaan vielä ihan 5 voittoon siinä, vaikka jos tarvinnut. Voitin 5-0 tästä kuittaus eräälle tutulle kaverille. 5-0 voitto siitä pelistä. No, ensi kerralla voi kääntyä toisinpäin. Jep. Tämmönen reissu, ihan mukava pelireissu. Katsotaan tosiaan, tuleeko jatkossa lisää. Tästä ennakko on kyllä mainostanut YouTubessa mitta, että ei valtava fanijoukko syöksy sinne paikalle. Siellä oli kyllä muutamia, jotka tunnisti. Parin kanssa siellä juteltiinkin pitkät tovit. Toisen kanssa varsinkin paljon juteltiin ja yksi pelikin meille tuli siinä vastakkain. Ja, jotka niin kuin YouTubesta siis tietää minut tunteen. Ja sitten toisen kanssa juteltiin vähän, mutta pelattiin sen kanssa ihan huviksi sinne monta freimiä, kun oli niin paljon aikaa. Ja sitten siinä oli siinä semmoinen eräänlainen fanikatsomo siinä välierän pelissä, joka kannusti sitä kylläkin sitä meikäläisen vastustajaa. Mutta ei ne mullekaan mitenkään ilkkunut, vaan siinä kehuvat, että YouTube-stara on paikalla. Minä, että kyllä joo, suuri tähti. Suuri tähti. Mutta tilatkaahan kanavaa, niin ehkä se vielä kasvaa tähtiluokkaan. Moro!